Ei, noin. Joululaatikko. Mitkä ne on? No, joulukuusen käpyset ja joulupallo. Ja mitä laatikon alla on? Hyvää joulukuun 14. päivää, rakkaat kanavanin seuraajat. Päivä on ollut erinomainen noin niin kuin keskiviikoksi. Töissä oli mukavaa, naurua ei ollut, eikä lounaallakaan tullut käytyä. Mutta se on pientä, kun tiesi, että kotona odottaa joululaatikko. Katselin tuossa telkkarista muuten äsken Tuuri-ohjelman ensimmäisen kauden uusintaa. Ja kyllä pitää heti mainita, että Vesa Keskinen on kyllä vuodessa melko lailla tuksuun tunut, jos saan käyttää tällaista sanaa. Siinä on miehelle maistunut varmasti miestä väkevämpi ja juonut varmaan naapurimiehenkin väkevämmät siinä samalla, kun on selvästi elomassa ja silmäpussia lainattu sieltä suunnalta. Silmäpussit heiluu kuin kivespussit, sanoo joku viisas mies jossain, ja niin Vesa Keskinen tekee, kun kauppansa käytävillä joraa, iskee yksinhuoltaja äitiä ja vetää taskupullosta huikkaa. Sellainen se meidän Vesa on, Suomi maailman kartalle, tai ainakin Brasilian hutsujen kartalle. Siinä on mun päivän aatokset. Mutta mitäs on laatikon alla? On aika purkista. Saisiko rammu... Saa, ole hyvä, otetaan kansi irti. Salitos. Tortilla. Tequila. Tämähän nyt ei periaatteessa ole niin sanottua kaljaa, mutta kyllä tää sanotaan, että se on beer mix. Beer mix. 58% biertä ja 42% pehmojuomaa ja soft drinkkiä, joten ollaanpas epämiehisiä ja vedetään tällaista...